Joo, tässä taas. Vähän tällainen pienempi uutinen, mikä näin Ruotsissa. Kaikkihan tietää, että koulualku on vähän raskasta joillekin ja muita pitää. Ja, mutta opiskelijoissa oppivelvollisuus ja niin poispäin. Ja sitten koulut pyrkii pitämään silmällä, että miten oppilaita tulee ja menee, että käykö ne paikalla ja niin poispäin. Tässä on mielenkiintoinen juttu, että Ruotsin Skellefteåin kunnassa lukio sai sakot siitä, että kun se tietosuojaa lakia rikkomisesta, että kun se seurasi oppilaiden poissaoloa kasvojen tunnistuksia avulla, että vau, että kunnon valvontayhteiskunta tai valvontakoulu, että kouluoppilaat käveli siinä kasvojen tunnistuskamera ohi, kun ne menee aina luokkaan ja oppilaat oli kumminkin saatu suostumusta teknologian käyttöön, että mutta kumminkin tietosuojavaltuutettu sanoi, että ettei suostumus ole käypä, koska oppilaat on riippuvuussuhteessa kouluun, ja onhan tässä nyt tietynlainen. Ja tämä sitten tulkittiin, että koulu rikkoo tätä EU:n edellisenä vuonna tullutta tietosuoja-asetusta. Ja sitten koulu sai sitten parin 10 000 € sakot siinä. Ja tätä oli kestänyt pari viikkoa tätä kokeilua ja pari 22 oppilasta siinä, että tässä on vähän mielenkiintoinen useillakin tavoilla. Eli oikeasti aletaan käyttämään kasvojen tunnistusta ja muita, että onko oppilaat koulussa ja puhutaan miten, että kasvot voi olla kohta sun maksupäät, että kävelet kauppaan ja niin poispäin, niin sitten siitä nähdään, että mitä sä ostat, se kaikki muu, ja sitten kun kävelet kassa ohi, se velottaa sun tililtä ja niitä pois. Eli tässähän rakennetaan tosi hyvää valvontayhteiskuntaa ja samalla saaneet yrityksillä kaikille muille loistavia tietoja. Niin, että mä aina, niin kuin sanoin, mä aina kuvittelen, että miten tämä, että kun luetaan näitä dystopiakirjoja, miten on tapahtunut sellainen valvontayhteiskunta, miten se on tullut. Mä kuvittelen aina, että käykö se niin kuin Kiinassa, että se hallinto pistää ne kaikki siihen ja pitää sitten ihmiset kurissa siinä ja nuhteessa siinä. Kaikenlaisilla sosiaalisilla luottotiedolla ja muilla vastaavilla, koska se hallitsee myös rahaliikenteen ja muuta. No, sehän on sinänsä, sehän on puolueen mahti siellä Kiinassa. Länsimaissa me annetaan se niin kuin suurin piirtein jollekin yksityisyritykselle. Tosin tässä tapauksessa on nyt sen, että se koulu on vähän no, julkinen laitos ja niin poispäin. Mutta me annetaan sitten eri yrityksille. YouTube ja muu vastaavakin on silleen, että me annetaan tietoja amme sille ja sitten se hyödyntää niitä ja myy eteenpäin. Missä vaiheessa se tulee niin isoksi, että se pystyy niin kuin valtioita ja poliitikkoja heittelemään. Yhdysvalloissahan yksi presidentti ehdokas sieltä demokraattien puolelta, kun se rupesi YouTubea ja muita Facebookia kritisoimaan, niin ne lopetti sen vaalimainokset. Pieni varoituslaukaus vai mitä? Eli jos poliitikko vähän puhuu näitä isoja jättejä vastaan, niin se menetti vaalimainokset ja muut vastaavia. Ja sitten kun ihmiset on ihan enemmän sosiaalisessa mediassa, niin no, silloin voi jo vaikuttaa vaaleihin pikkusen aika melkoisesti vai mitä? No, Ruotsissa nyt tätä ei nyt sentään tapahtunut, niin ne oli vaan tässä, että pari oppilasta, jotka on vaan näytöstä siinä tutkinnossa. Mä en tiedä, että kuinka paljon tällaisessa koulussa voi olla oppilaita. Onko se, no, onko ne 22 vai oliko niitä useita satoja, että näitä oppilaita nimenomaan seurataan, että onko ne nyt luokassa käykö ne. Poistuukohan ikkunan kautta tässä vaiheessa sitten. Eli tässä on vähän niin kuin sellainen, no, kai tässä koulujen niin kuin valvontaa halutaan helpottaa, että se on tietokone, joka se hoitaa. Mikäs siinä? Mutta eikö tässä olisi helpommin, että eikö tämä ollut opettajien tehtävä, niin kuin, että katsotaan, onko nämä paikalla ja sitten nähdään oppimistuloksetkin. Eli jos ne tekee kokeissa hyvin ja valmistuu, niin eikö tämä ole sitten ok? Vai onko tässä nyt jotain muuta, että yritetään pakottaa, että ne tulee sinne paikalle? Vai onko tässä sitä rangaistusta? Mä en oikein tiedä, millä tavalla Ruotsi koululaitos menee. Että eikö se olisi kätevämpää vaan sanoa, että eihän täällä oppivelvollisuus voi tulla, jos haluat niin kuin tässä vaiheessa, niin, mutta omapahan se virheys, jos et käy ja opiskele. Mutta ehkä tässä yritetään vaan pakottaa ihmisiä paikoille. Ja on siinä jonkinlainen, että oppivelvollisuus, mutta ei tietenkään siellä oppipakkoa. Mä itse vähän suhtaudun epäluulla, että miten tämä hemmetissä tämä voi toimia. Mutta onhan niin kuin sanonut, että opetusta ja muita pitäisi olla ja saada ne oppilaat olemaan, että ne pystyisi oppimaan. Mutta minkä pakolla oppii, sen surutta unohtaa. Eli Ruotsissahan se ongelma on siinä, että se on yrittänyt joissain
koululaitoksessa saada oppilaita paikalle, mutta kun ne ei halua oppia, aiheuttaa häiriötä jossain tapauksessa. Niin kuin puhuin, että jossain tapauksessa yli puolet tai enemmän oppilaista ei saa valmistua niin kuin todistusta. Siis yli puolet ei voi saada todistusta. Eli tämä on pikkusen huono, mutta siellä on jotain muutakin, että jos puolet ei saa todistusta, että minkälaiset keskiarvosanat siellä on. Tässä on niin kuin suoraan sanon, yritetään pakottaa oppilaita, että tulkaa kouluun. Kai tässä on joku, että ne pelkää, että jos oppilaat jää enemmän koulutusta ja muuta, niin tulee ongelmia. No totta hemmetis siitä tulee ongelmia. Mutta yrität sä pakolla saada ne väkisin sinne kouluun, että ne tekisi jotain. Mutta jos ne ei halua oppia, niin kuin sanoin, pakolla opetettu, niin se katoaa, se unohdetaan surutta, jos ne nyt ikinä oppiikaan siinä. Eli tästä on tulossa hemmetinmoinen ongelma siellä Ruotsissa. Eli ne yrittää nyt niin kuin dystopia järjestelmällä rakentaa tällaisen, että ehkä sitten voimme vahtia oppilaan, niin koulu voi sanoa, ainakin me vahditaan, että ne tulee sinne ja muita rangaistuksia uhalla tai muulla vastaavilla. Mutta eikö tämä ollut Suomessakin, että vapaaehtoisuus ja jokainen voi suunnitella oman oppimisrytmisiä ja niin poispäin. No, en tiedä miten Ruotsissa menee tämä. Mutta sinänsä aika rajua. Kasvojen tunnistus kouluun. Joo, tiedetään. Mitähän muuta ne on aikonut tehdä tälleen pikkuhiljaa tehdä? Onkohan ne oikeasti, että kasvojen tunnistus kouluun, katsotaan, ettei tule luvattomia ja muita vastaavia tai kunnon valvontayhteiskunta. Pelkääkö hän ne jotain, että onko siellä jotain levotonta tapahtumassa? Joo, enpä tiedä. Tässä kaikki. Jatkoja.